Morjesta, Mikko Rovaniemeltä. Ja tänä kesänä minun olisi tarkoitus toteuttaa yksi pitkään kestänyt haaveistani, eli tehdä tämmöinen pidempi polkupyöräretki. Ja mitä sitä vähempää kuin 5000 kilometriä kerralla. Ja mahdollisesti jonkun verran hyvän tekeväisyyttä. So yeah, I'm going to speak this first part in Finnish and the second part of this video in English. So if you don't understand Finnish, please skip on the halfway of the video. So there is you can find it in English. So joo, eli eka puolisko suomeksi ja toinen puolisko sitten englanniksi, niin en tee kahta videota, että teen vain yhden videon. Ja jonkun verran itsestäni, niin Rovaniemellä tuu työskenneltyä matkailualalla ja siellä tuu monenlaisia ihmisiä vastaan ja kuuluu monenlaisia tarinoita ja tuumasin, että nyt on ehkä aika tehdä omia tarinoita sen sijaan, että kuuntelee toista, että pääsee kertomaan niin. Tämä on ollut vuosia kestänyt haave ja nyt nykyinen elämäntilanne mahdollista, että pääsisin tämän tekemään. Että tätä on nyt vuosia suunniteltu ja nytten tänä kesänä ajattelin toteuttaakin se, että ei jää pelkäksi haaveeksi. Ja tosiaan jonkun verran ehkä hyvän tekeväisyyttäkin. Eikä tämä reitti Suomen puolelta lähtisi täältä ihan pohjoisesta Nuorgamista. Mennään tämä Suomen läpi Inaria, Rovaniemeä, Oulua, Tampereelle ja sitten Hankoon, mikä on Suomen eteläisin piste. Ja sieltä lähdetään Helsinkiin. Eli tästä Nuorgamista Hankoon tulee about 1400 kilometriä. Sitten kaunis Euroopan kartta. Eli Nuorgamista Suomen läpi Hankoon, Helsinkiin, sieltä sitten lautalla Viroon, sitten Latvia, Liettua, Puola, Saksa, pysytään tuossa Berliinissä. Sitten mennään Hollannin läpi, Belgiaan ja sitten Ranskassa jonkun matkaa, mutta mä mietin, että jos on aikaa, käyn tuossa Pariisissa. Ja sitten mennään lautalla yli Lontooseen, mikä on sitten päätepiste. Eli Nuorgamista Lontooseen, niin tämä on about semmoinen 5000 kilometriä, niin aika hyvä. Vai mitä mieltä olet? Tämä on nyt useamman vuoden haaveena ja sitten pikkuhiljaa kehkeytyi tämä reittikin mielessä, että tämä on nyt pisin reissu, minkä tuun tekemään polkupyörällä, että muut on ollut paljon lyhyempiä, niin voisi sanoa, että olen amatööripyöräilijä, niin katsotaan mitä tästä tulee. Mutta jos asut tässä reitin varrella, tai jos tiedät hyviä kohteita, leirintäalueita, missä kannattaa kävästä, niin pistä viestiä, kommenttia ja katsotaan sitten tarkemmin, että sattuuko ne reitin varrelle vai ei. No joo. Ja tosiaan en polje tätä reittiä takaisin, että tuun sitten lentäen Englannista sitten tänne Suomeen takaisin pyörän kanssa, niin en lähde takaisin polkemaan toista 5000 kilometriä, niin tämä on yhden suunnan reissu. Ja sitten tästä lahjoitushommasta. Matkailupuolella työskentelen ja sitten teen siinä samalla tapahtumatuottamista. Ja suurin tapahtuma, missä nyt on ollut, on Rovaniemet vanhat markkinat-tapahtuma, mikä on Suomen suurin talkoovoimin toteuttava hyvän tekeväisyystapahtuma. Se on viikonlopputapahtuma, missä käy noin 35 000 henkilöä, niin se on aika iso. Niin siitä jää nyt tämä hyvän tekeväisyyshomma päälle ja sitä kautta tutustuu moniin yrityksiin, ihmisiin, aivan mahtavaa porukkaa. Ja Rovaniemen nuorisopalvelutkin on tullut sitä kautta tutuksi. Ehkä voisi sanoa nyt tarkemmin tässä etsivä nuorisotyö on nyt tässä niin kuin lahjoituskohteena. Ja ihan sitten tämä ajatus hyvän tekeväisyydestä tuli uutisten kautta. Että uutisissa puhutaan paljon tästä nuorisopahoinvoinnista ja jengiytymisestä negatiivisessa mielessä. Ja sanotaan, että se isommissa kaupungissa on muodostunut ilmiöksi jo, mutta Rovaniemi on vielä säästynyt siltä. Ja toivottavasti se ei ihan kovin äkkiä rantautunut Rovaniemelle, niin siinä mielessä nuorisopalvelut tekee tärkeää työtä, että he auttaa niin kuin nuoria arjen haasteissa
auttaa löytämään koulutusta ja työpajoja ja työpaikkoja, kaikkea vastaavaa, missä nuoret aikuiset voivat tarvita apua. Heille olisi tarkoitus kerätä 5000 euroa. Eikä 5000 kilometriä, vaan 5000 euroa. Ihan hyvä summa heille, että nyt kun nämä kaikki sote-alueet, kunnat ynnä muut säästää kaikessa mahdollisessa, niin yksi alue, mistä säästetään nuorisopalvelut. Ja omasta mielestäni niin se on väärä paikka säästää, joten heillä ei just kerätä tämän rahaa sen vuoksi. Ja tämä lahjoituspotti tuli sitten yritys- ja yksityispuolelta. Ja tosiaan kaikki raha menee tälle kohteelle. Eli polkupyörän, varusteet, yöpymiset, mitä tässä tulee, niin kaikki menee niin kuin minun omassa pussistani, että en ota tästä lahjoituspotista. Eikä kaikki raha, minkä minä nyt saan tämän lahjoituksen suhteen, menee tälle kohteelle. Ja porkkanana tässä sen verran, että sitten kun pääsin sinne Lontooseen, päätepistyy se Buckinghamin palatsi siellä, niin tarkoitus olisi tehdä sieltä sitten live-lähetys, missä sitten kerron näiden kaikkien lahjoittajien yksityisten ja yritysten nimet siinä. Höpötään sitten ääneen siinä palatsin eessä ja varmaan siinä vieressä seisoo se vartijakarvahattu päässä, että ihmettelee, että mitä tuo höpöttää siinä vieressä, mutta tarkoitus olisi siinä sitten kertoa ja kiittää kaikkia lahjoittajia, että saatiin kerättyä tämä 5000 euroa, mutta jos ei saa 5000 euroa täyteen, niin katsoo sitten, että järjestäkö mä tätä hyvän tekeväisyyshommaa tässä vai en, mutta joka tapauksessa lähden tälle retkelle. Sitten sosiaalisen median kanavia. YouTubeen minä julkaisen nyt kerran viikossa eri teemaisia videoita. Ja sitten tietenkin reissun päältä sitten päivittäin. Facebookki, vähän niin kuin koontina kaikesta. Instagramin kuvia. TikTokkiin lyhyitä videoita. Ja sitten tässä on minun sähköpostiosoite. bike5000km@gmail.com. Että jos tulee kysymyksiä tai kiinnostaa tehdä yhteistyötä, niin ottakaa yhteyttä sähköpostilla, niin parhaiten tavoittaa sitä kautta. Ja kerran viikossa, nyt vaihtuu tämä ensimmäinen on tämmöinen esittelyvideo, ja ensi viikolla eri teemainen ja niin edespäin. Että pitää tässä vielä suunnitella eri teemoja, mutta esimerkiksi lupahommaa ja sitten, että missä maissa on minkäkinlainen pyöräilylaki, saako missä yöpyä, ruokailusta, varusteista ja vähän kaikesta mahdollisesta, niin niistä kerron sitten tarkemmin. Että ne tulee olemaan tämmöisiä lyhyitä videoita myöskin. Niin. Mutta joo, tämmönen idea. Onnistuuko? Ei onnistu. Hyvä idea, huono idea, turha haave. Kirjoita kommenttia, mitä mieltä oot. Lähdetään tällä liikenteeseen ja katsotaan, mitä tässä puolessa vuodessa kerkeää tapahtumaan ja keksimään. Mutta toivon kyllä, että tämä ei jää haaveeksi, että pääsen toteuttamaan tämän reissun. No niin, kiitoksia kuuntelemisesta, katsomisesta ja nytten tämä sama englanniksi. The same in English. So yeah. My long last dream is to bike a very long trip, and now I have 5,000 kilometers here. And I work in tourist business, and I have heard many stories about like different countries, from the travelers, and now it's good chance that I can tell my own stories. And for this trip, I maybe do already, but I'm going to tell that a little bit more. And here's the Finnish map. So my starting point is up here, Nuorgam, and I go down to the Inari, Rovaniemi, Oulu, Tampere, and the Hanko, but it's the southern part of in Finland. And this is about 1,400 kilometers. And here is the beautiful Europe map.
So yeah, here is the Nuorgam, northern part of Finland. I go down, Hanko, to the capital city of Helsinki. Then I take boat to the Estonia, Latvia, Lithuania, and Poland, Germany, Holland, Netherlands, how you want to say it, Belgium, and France. And if I have time, I go to visit in Paris. If not, I just skip it and take the boat to the London. And that is my goal. So, Nuorgam to the London is about 5,000 kilometers. So, what do you think? It's going to be epic journey, and I'm going to hope I'm going to make it. And this is my longest road so far, and I have been dreaming this many years. And this summer I am going to do it. Let's see how it goes. And if you live by the road somewhere here, or you know good camping place where to visit, and or sightseeing places to visit, please, you can send me email. So, yeah. And I mentioned about the charity, and there has been like government cuts in budget about young services, and I think it's wrong place to save money. So my idea is to collect money from Rovaniemi City Young Services, and 1 kilometer, €1, so 5,000 kilometers is 5,000 euro. And about little bit more about the young services. Outreach Young Workers offer low threshold individual support for young people under the age of 29, especially in difficult situations. The aim is promote the development of the young people, help them become independent and take control of their lives, participate in the society, while also assisting them in access, education and job market. Outreach Young Work is free of charge and is based on voluntary participation. So they do an important job. And donations I'm going to take with the company and private like donations. And all the money what I collect goes to the target. So the bicycle, equipments, camping ground cost, and the hotel nights, restaurants, everything about like that goes my own wallet, not this one. So if you donate money, all the money goes on the target. So I'm not going to spend that money on the hotel nights, so don't worry. And a little bit about it, when I get into London, I'm going to visit in Buckingham Palace. You know that, where is the current king lives. I'm going to there and make a live broadcast in there, and I'm going to say every donation name over there in the live. And there's next to me is the card with the fluffy hat. And yeah, that's the idea. But if I can make 5,000 euro, I'm going to make this donation and charity thing. But if I don't get it, then I'm going to skip it, then charity part, and doing the normal bike trip. So I hope I can make this. And here is some social medias. In YouTube, I'm going to upload a video once a week in different subjects. And of course, daily basic in the road. And on the Facebook, it's like a collective of different platforms in here. And Instagram, the photos, TikTok, short videos. And here's my email address, bike5000gm at gmail.com. So, if you have questions or you want to cooperate with me, please send me email. And yeah, that's kinda it. What do you think? Can I make it? Not make it? Leave the comment
below this video. And in description I have the links for these social medias also and the security targets. And yeah, I hope I can make this journey, and it's not just a dream, so I can make it. And here is still a half year time to plan this road and make this works. But yeah, thank you for listening and watching, and let's see you next week. Bye.